näin. Vasen käsi on siellä perseen päälle, oikein nostoi edes ja kattoo tonne. Nyt vedetään tää käsi tonne alas, eli tehdään taas se yksi tämä. Ja sitten vedätte tonne se. Ja jalka viereen ja käsi heilauttaa teidän. Nyt mun jalat ei tee itse asiassa juurikaan mitään. Mä heilautan käden itseäni koko ajan. Niin voimakas käden heilauttaminen sitä taakse ja sitten tohon nokan kohdan keskelle. Ja hitaasti. Tehdään ihan nopeasti tältä muretti. Elikkä kun te heilautatte jalkanne, niin samanaikaisesti käsi heilattaa ja vie teidät tuonne puristuksen kanssa on yhden aikainen. Noin. Ja noin. Noin. Ja käsi eteen. Ja taas.